Se on Jäntti tässä taas, moro. Hei, tässä videossa niin ollaan Kasurilassa laskemassa. Näytä Eemeliä. Näytä sitä kelkkaa. Me lasketaan sinne puuta. Se on Jäntti! Joo, tosiaan tässä videossa on sponsorina tietysti Kasurila hiihtokeskus. Kiitos teille ja esitellään vähän meidän laskupäivää. Lääkärit sanoo silloin, kun Eemeli syntyi, että me ei päästä yhdessä harrastamaan tämmösiä motoriikkaa vaativia harrastuksia, mutta kyllähän näihin keinot keksitään. Suoraan ja tulla kovasti tänne. Hyvä Elli. No moikka. Halusin tehdä tähän nopein tämmöisen lyhyen väliavautumisen tähän lasketteluvideoon liittyen. Tossa kun mä Elliä opetin laskemaan, niin vähän meinas tulla kyyneliä ommiin silmiin ja semmoista pientä surua, vaikka on siis tosi ihanaa, että lapsi oppii nopeasti ja oppii äkkiä laskemaan ja kaikkea, niin kuin monesti terveet lapset on tosi taitavia oppimaan uusia asioita. Niin sitten kun on Eemeli, jolla on terveyshuolia ja kaikkea, niin ei opi samalla lailla ja se rupesi siinä sitten vähän harmittamaan, mutta onneksi se kääntyy sitten kuitenkin aina iloon kyyneliksi, kun näkee sitten tuolla kelkalla, kun mennään, että miten Eemeli nauttii siitä. Että noi motoriset jutut ei ole sitten se minun ja Eemelin tavoite sillä lailla. No kyllähän Eemeli aina yrittää hiihtää ja muuta. Eemeli on semmoinen tyyppi, että normisuksillakin niin se saattaa sen 30 senttiä pysyä pystyssä, tai jos lähtee joku alamäki tai joku, sitten se kaatuu. Mutta siitäkin Eemeli on jo, että hänelle riittää tämä 30 senttiä, että 30 senttimetrin matka osasi hiihtää, että jes, minä osaan hiihtää. Mutta mä oon huomannut, kun se tuolla simupenkillä ajaa, simulaattoripenkillä, niin se pysyy yllättävän hyvin siinä tiellä. Vaikka se Eemeli on varovainen persona, niin se ajaa aika hiljaa ja tykkää ajaa hiljaa niissä peleissä. Mutta ei se haittaa, mennään omaa tahtia. Eiköhän me oteta tavoitteeksi tällä kanavalla, että joskus tulevaisuudessa sitten niin Eemeli osaisi jääradalla ajaa itse autolla. Ja katsotaan, jospa sitä sitten isompana poikana ja miehenä, niin Eemeli voisi isin kanssa heittää vähän tandemia tuolla jääradalla, että vedetään kylki kylkeen sitten jollain takavedoilla. Niin mulla tuli muuten semmonen mieleen tästä nyt, kun mä oon huomannut, miten paljon Eemeli nauttii tosta kelkkailusta tuon laskettelukelkan kanssa, että jos siellä on semmosia lapsia tai aikuisia, jotka teille on sattunut jotakin tai teillä on joku sairaus, minkä takia te ette pysty laskettelemaan,
ja te haluaisitte kokea tommosen kelkkailun, niin ottakaa minuun yhteyttä TikTokissa, Instassa, YouTubessa, missä vaan, tai sitten jos löydätte jostain mun puhelinnumeron, niin kysykää. Niin mä haluaisin mahdollistaa teille tommosen. Jos on mitenkään mahdollista, niin mä vaikka pitäisin lyhyemmän työpäivän ja se aika, mitä mä oon rinteessä, niin jos sitä pystyisi vaikka maksaa sen, mitä mä saisin töissä. Ei mulla nyt mikään älyttömän kova palkka ole. Eikä ole tarkoitus rikastua tällä, vaan haluaisin tuottaa niitä iloisia hetkiä jonkun elämään. Tai jos tiedät jonkun tutun, jolla on tämmöisiä terveydellisiä huolia tai motoriikan kanssa ongelmia, joka saattaisi tykätä tästä laskettelusta, niin yllättäkää hänet, että järjestetään hänelle joku tommonen lasketteluhetki. Se on kyllä ihan parasta elämässä, kun pystyy tuottamaan jonkun elämään iloa, koska harvemmiten se on kenenkään oma syy, että on jotain tommosia terveydellisiä huolia, jotka sitten aiheuttaa tuommoista, että ei pysty harrastamaan samoja asioita kuin me terveet ihmiset pystytään harrastamaan. Että muistakaa arvostaa, jos teillä on hyvä terveys, muistakaa arvostaa, jos teillä on terveet lapset ja niin edespäin. Nyt lähdetään laskettelemaan ennen kuin ala itkemään. No niin, moi!